Perparim Hetemajön edustama Ökjevo kärsi lauantaina Stadio Marc Antonio Bentegodilla 0-1 tappion paikallisvastustajalleen Hellas Veronalle Italian seriassa. Hetemaj 31 pelasi Ökjevon kapteenina 62 minuuttia, kunnes hänen tilalleen asteli vaihdosta Sergio Pellissier. Hetkeä aiemmin Antonio Aldo Caracciolo oli iskenyt Hellas Veronalle ottelun ainoan maalin. Tammikuussa maajoukkueuransa päättänyt Hetemaj juoksi ensimmäisellä jaksolla Ökjevon pelaajista eniten, noin 5,8 kilometriä. Ökjevon ja Hellas Veronan pelissä nähtiin 9 keltaista korttia, mutta tuomari ei joutunut ajamaan ketään punaisella ulos. Lauantain ottelu oli Hetemajön 22. tämän kauden seriassa, hän on iskenyt 2 osumaa ja antanut 3 maalisyöttöä kuluvalla kaudella Italian pääsarjassa. Hetemaj pelasi myös yhden ottelun Ascoliaa vastaan Italian kupissa, jossa Ökjevo tippui kuitenkin 4. kierroksella, kun Hellas Verona vei voiton rangaistuspotkukilpailussa. Seuraa meitä myös somessa, Instagramissa, Facebookissa, Twitterissä ja lisää Snapchatissa Suomi Futis.